Virtuaaliklubitalo Virkku. Oletko 18-65-vuotias ja asut Pohjois-Pohjanmaalla Oulun ulkopuolella? Haluaisin saada työtä. Opiskelu kiinnostaisi. Olisi kiva kuulua johonkin porukkaan. Kaipaisin tekemistä arkeen. Kaipaatko yhteisöllistä tekemistä? Tuntuuko, että voisit tarvita henkilökohtaista tukea arjen haasteisiin? Jos vastasit kyllä, voit ottaa meihin yhteyttä eri kanavien kautta. Virkun löydät Facebookista ja Instagramista @klubitalovirkku. Virkulla on myös kotisivut nuortenystävät.fi/virkku. Voit tulla tutustumaan ryhmiimme, jotka toteutuvat Zoomissa. Linkit löydät kotisivuiltamme. Virkussa jäsenet ja henkilöstö toimivat tasavertaisina. Toiminta on maksutonta ja vapaaehtoista. Voit ottaa yhteyttä yhteisökoordinaattoriin soittamalla, viestittämällä tai sähköpostitse. Jos tarvitset apua digiasioissa, Me digiohjaajat autamme. kehitämme virtuaalitodellisuudessa toimivan klubitaloympäristön. Tervetuloa mukaan työpajan syksyllä 2024. Tavataan Virkussa. Tavataan Virkussa.